Tässä on koira, tässä on toinen koira. Voi luoja, taas yksi koira. Söpö, mä tykkään koirista. Tässä on iso koira, tässä on pieni koira. Tää koira on 2 koiraa. Tää koira on koira. Voitko sä uskoa, että tässä on koira? En mäkään! Tää koira tykkää porkkanoista! Tää koira syö mitä vaan paitsi koiran ruokaa. Tämä koira on erittäin lihava. Hups, ei sitten! Käsi just laittui 20 kiloa! Sä missasit sen! Laske koirat. Tällä koiralla on luita. Tämä koira on luita. Tää koira on söpö. Paijaa sitä. Tääkin koira on söpö. Älä paijaa kuitenkaan, hän tekee työtään. Tää koira rakastaa kaikkia. Tää koira on tosi vanha. Söpö! Tää koira on kissa. Hän on loistokoira. Faktaa koirista. Tiesitkö, että koirat on söpöjä? Tiesitkö myös, että ne on ystävällisiä ja loistavia kumppaneita? Tää koira on Kamu. Mä rakastan häntä. Hei Kamu, missä oot ollut? Meressä? Loistavaa! Tässä on toinen koira. Tässä on toinen koira. Taas yksi koira sulle. Koira, koira, koira. Mä oon hyvin iloinen, että koiria on olemassa.